Radio HR Lutakossa. 2008. Tuosta jos vielä pieni pala. Sehän ei tarvii kokonaan olla hiukan paksuna, kun on se pikkuinen jousto. Niin. Otetaan tuosta vielä palaa ja sitten yritän päästä tuohon. Joo. Mitäs on siitä? Olisi mukavaa, jos se olisi parempi puukko. On tuota aikamoista nyhreämistä. Joku viila voisi olla sille, että vähän niin hankaa tuosta. Joku sirkkeli. Kyllä. Mainio ratkaisu. Olisi voitu myös irrottaa tuo ovi ja käydä jossain askarteluhuoneessa. Samalla maalattu. Se on tällainen melkein Radio HR:n vihreä ohi. Ovien pitäisi olla joustavaa aina. Niin pitäisi.